Joo, hei vaan. Olen Aino Sirkka, lastensuojelun sosiaalityöntekijä Porista. Ja pyydän anteeksi porilaista murrettani. Ja se nyt tulee tässä varmaan. Eli mä kerron vähän sit taas lastensuojelun sosiaalityöntekijän näkökulmasta tästä samasta aiheesta. Täällä on varmaan aika paljon sosiaalityöntekijöitä, että tässä tulee varmaan tuttujakin asioita ja sitten tulee vähän päällekkäisyyttä näissä ilmoitusvelvollisuudessa. Mutta mennään niitä sitten vähän nopeammin. Eli ilmoitusvelvollisuudesta, eli kaikilla terveydenhuollon ammattihenkilöillä on se ilmoitusvelvollisuus. Ja salassapitosäännösten estämättä, viipymättä pitää se lastensuojeluilmoitus tehdä niissäkin tapauksissa sitten, kun epäillään lapsen pahoinpitelyä. Ja sitten tässä on näitä muita ilmoitusvelvollisia tahoja. Ja se, mistä meillä ainakin usein tulee sit kysymyksiä, on siitä, että kuka sen poliisille sen tutkintapyynnön sitten tekee. Että tässä on edelleenkin semmoista niinku epäselvyyttä siitä, että ilmoitusvelvolliset on velvollisia myös tekemään suoraan se tutkintapyynnö tai rikosilmoituksen poliisille. Mutta kun ilmoitus lastensuojeluun tulee, jos siinä on epäilynä pahoinpitely, niin tietysti se voi tulla lapsesta, joka on jo lastensuojeluasiakkuudessa, tai sitten lapsesta, joka ei ole missään asiakkuudessa vielä. Jos lapsi ei ole lastensuojeluasiakkuudessa, niin alkaa siitä ilmoituksesta alkaa palvelutarpeen arvio, jonka aikaan sitten selvitetään lastensuojelutarvetta, eli siirtyykö lapsi siitä sitten lastensuojeluasiakkuuteen. Ja mikäli lapsi on jo asiakkuudessa, niin ilmoitus tulee tietysti sitten lapsen asiasta vastaavalle sosiaalityöntekijälle, ja sitä asiaa lähdetään sitten selvittämään. Se, mikä ensimmäiseksi tietysti selvitetään molemmissa tapauksissa, on se, että onko lapsi turvassa. Se lapsen turvaaminen on aina ensisijainen tehtävä. Ja se prosessi menee, näissä on tapauskohtaisia eroja, mutta pääsääntöisesti tämä etenee niin, että aina ensin tavataan lapsi mahdollisimman nopeasti. Ja jos ilmoitus on tullut esimerkiksi päivähoidosta, että lapsi on siellä puhunut, niin puhutaan myös niin kuin sen ilmoituksen tekijän kanssa siitä, että miten se lapsi on puhunut ja mitä häneltä on just kysytty, mitä tuli tässä aikaisemminkin siitä, ettei tule sitä niin kuin johdattelevia kysymyksiä eikä niin kuin semmoisia päällekkäisiä, että lapsi kertoisi moneen kertaan samoja asioita. Eli jos se asia on jo tullut kerran ilmi, niin sitä ei ruveta niin kuin uudelleen moneen kertaan sitten kyselemään. Mutta lastensuojelussa me on pakko sen verran kuitenkin sitä asiaa selvittää, että me tiedetään että ylittyykö se kynnys siihen tutkintapyynnön tekemiseen. Ja sitten vanhempia ollaan tietysti myös yhteydessä, mutta tässä vaiheessa useinkin konsultoidaan sit poliisiin, niin kuin tässä jo todettiinkin, että poliisin kanssa keskustellaan siitä, että missä vaiheessa vanhempia ollaan yhteydessä ja mitä heille voi asiasta kertoa. Ja Porissa, mä puhun tietysti sit Porin näkökulmasta tätä, eli Porissa meillä on käytäntönä se, että Satakunnan keskussairaalassa on oma lastenpäivystys, mihin lapsi sitten toimitetaan. Ja siellä sitten vammat tarkistetaan, jos niitä on. Jos on kovin semmoisesta vanhasta asiasta, että ei ole mitään vammoja, niin sitten tietysti konsultoidaan siinäkin sitten poliisia, mutta myöskin meillä on mahdollisuus konsultoida sitten ihan sieltä sitten lastenkirurgia, ketä näitä asioita Porissa käsittelee. Ja täältä sitten Satakunnan keskussairaalasta ohjataan sitten tarvittaessa sinne TYKSin tutkimuksiin. Sen sitten poliisi tosiaan pyytää sitä virka-apua. Mikäli on semmoinen tilanne, että lapsi tämmöisen ilmoituksen jälkeen että on tavattu ja sitten palaa siitä kuitenkin kotiin, ettei ole tarvetta mihinkään kiireellisiin toimenpiteisiin, niin lastensuojelu yksi tärkeä tehtävä on tietysti tukea sitä lapsen ja vanhemman kohtaamista se tilanteen jälkeen, mikä oli sosiaalipäivystyksenkin puheenvuorossa semmoinen huolenaihe, ettei siitä tule sitten hankalaa siitä kohtaamisesta ja myöskin se, että sen perheen tukeminen jatkossakin, niin
niin se, mikä, se on niin kuin tietysti sitten, että sen lastensuojelun avohuollon sosiaalityöntekijän tehtävää on se, että sitä perhettä tuetaan. Ja lastensuojelutyöskentelyllä, lastensuojelutyöskentely on niin kuin nämä avohuollon tukitoimilla sitten esimerkiksi perhetyöllä, tukihenkilöllä lapselle, koska tämä tämmöinen epäily pahoinpitelystä, pelkästään jo epäily, on tosi iso kriisi perheelle. Ja sitä lasta ei voi siitä perheestä erottaa. Joskus perheen on tosi vaikea ottaa sitä apua ja tukea sieltä lastensuojelusta vastaan, varsinkin jos se ilmoitus on, tai se tutkintapyyntö on lähtenyt sieltä lastensuojelusta. Saattaa olla tosi vihaisia vanhempia, on he sitten itse epäiltyjä tai joku muu, mutta et sitä on tosi vaikea joskus sitä tukea meiltä ottaa vastaan. Ja toinen, mikä sitten tietysti meidän on arvioitava, että missä vaiheessa se tutkintapyyntö tehdään. Eli semmoisissa, missä itse esimerkiksi paljon työskentelee ja sit joutuu arvioimaan sitä, että kumpi tässä niinku hyödyttää sitä lasta paremmin. Se, että et tehdään tutkintapyyntö, joka sitten voi kestää se tutkinta kauankin, vai se, että kasvatukseen tarjotaan sitä apua ja perheen tukemiseen ja jaksamiseen, ettei semmoisia tilanteita pääse tulemaan. Porissa on nyt tämmöisiin hyvin käytäntöinä, niin meillä on aloittanut vuoden alusta lapsirikostutkintaryhmä, eli poliisilla on ihan oma tutkintaryhmänsä, mikä tutkii lapsiin kohdistuneita rikoksia. Ja he on kaikki siis siihen koulutettuja, ja heillä on ainoastaan näitä rikoksia, että he pystyvät niinku siihen sitten ihan oikeasti panostamaan enemmän kuin aikaisemmin. Heillä on myös konsultaatiopuhelin, mistä saa tosi hyvin poliisin kiinni ja voidaan keskustella niistä asioista. Ja sieltä usein, mä ajattelen, että sosiaalityöntekijät on ehkä vielä niin kuin herkemmin tekemässä sitä ilmoitusta tai tutkintapyyntöä, kuin mitä poliisi sitten ottaisi vastaan. Että kyllä sieltä usein tulee se, että ei tämä ylitä sitä kynnystä. Että me ollaan mun kokemuksen mukaan tosi varovaisia sen kanssa kuitenkin, että se oltaisiin tekemässä vaikka poliisilta sitten, että tämä ei ole nyt ehkä semmoinen asia, mistä on nyt hyötyä. Ja sitten Porissa kokoontuu myös, mikä se oli se seulaverkosto, me puhutaan tässä lapaverkostosta, eli se on keskussairaalassa, ja siellä on sieltä lastenkirurgialta lääkäri, ja sitten on sairaalan sosiaalityöntekijä, ja tämä sitten on sen tämä on koko Satakunnan alueen, niin sieltä kunnasta sitten sosiaalityöntekijä, minkä kunnan lasta se asia sitten koskee, ja sitten on poliisista tutkija ja tutkinnanjohtaja. Ja siellä kanssa käydään niin kuin se asia läpi, ja sitten tehdään työnjakoa siitä, että mitä kukakin tekee. Ja se on kyllä helpottanut työskentelyä tosi paljon, kun se työnjako tehdään sillä lailla kasvotusten. Haasteita on edelleen silti tosi paljon. Eli niin kuin sanoinkin, niin se ilmoituksen tekeminen on edelleenkin haasteena. Ei, peruspalveluista ei välttämättä uskalleta tehdä. Pitkitetään sitä tosi paljon. Ja sitten just siitä, että haluttaisiin tehdä nimettömänä ilmoitus. Ja varsinkin se tutkintapyynnön tekeminen mielellään sälytetään lastensuojelulle. Hyvin suurena haasteena, kyselin vähän kollegoilta kanssa töissä, että mitä ajattelette, niin melkeinpä kaikilta tuli tämä aikataulu ja kohtaamattomuus. Eli lastensuojelua määrittää nämä tarkat aikarajat. 7 vuorokauden aikana on se ilmoitus käsiteltävä, ja mikäli lapsi joudutaan sijoittamaan kiireellisesti, niin se on 30 vuorokautta. Ja pelkän niin kuin epäilyksen perusteella, jos ei mitään näyttöä ole, niin sen sijoituksen jatkaminen ei ole ihan yksinkertaista. Ja
pitkät tutkinnat, kun poliisilla on valtava määrä töitä, ja vaikka meillä nyt on tämä ryhmä, mitkä pystyy keskittymään tähän näihin lapsiin kohdistuneisiin rikoksiin, niin silti ne tutkinnat kestää tosi kauan. Ja mitä perheet on itse kokenut, on sitten sitä, että he ei saa niin kuin sitä tietoa sieltä poliisilta. Että on tehty, he tietää, että on tehty tutkintapyyntö, se toki heille aina avoimesti kerrotaan, mutta sitten he jää sen tiedon varaa. Ja kysymykset tulee sosiaalityöntekijälle, että missä tässä mennään, ja meille ei niitä vastauksia aina antaa. Sitten niin kuin puhuttiin tuossa aikaisemminkin, nämä monikulttuuriset perheet ja se perhekäsitys ja se, että mikä on väkivaltaa ja mikä ei ole väkivaltaa. Mutta se on kans varmastikin ihan oman iso seminaarinsa aiheet. Mutta se on vaikea asia, minkä kanssa painitaan. Ja yksi hyvin vaikea on myös nämä huoltoriidat. Eli kun tehdään puolin ja toisin ilmoituksia toisesta huoltajasta, niin sitten se meidän pitää kuitenkin ottaa siinä sit huomioon se vieraannuttamisen mahdollisuus. Ja nämä on tosi hankalia tilanteita. Näihin saadaan kyllä konsultaatioapua tarvittaessa, mutta silti se paine tulee kyllä siinä lastensuojeluun. Sitten kuitenkin, vaikka näitä haasteita on, niin yhteistyössä on menty eteenpäin nämä erilaiset konsultaatiopuhelimet ja se, että no esimerkiksi videoyhteys, että me kun on näitä TYKSin aloitus- ja lopetuspalavereita, niin ne toimii videoyhteydellä ja ei mene enää koko päivää siihen, kun ajetaan Turkuun ja takaisin Porista. Ja paljon on menty niin eteenpäin ihan tuollain niin kuin teknisesti. Ja sitten tietoisuus on lisääntynyt kyllä näistä ilmoituksista. Niistä on paljon puhuttu. Edelleen saa puhua lisää lastensuojeluilmoituksen tekemisestä. Ja se, mikä mä työskentelen avohuollossa, meillä on tämmöinen systeemiseen lastensuojeluun tämmöinen pilottitiimi. Ja mä itse uskon siihen systeemiseen työmalliin tosi vahvasti. Eli tässäkin tapauksessa lasta ei pidetä yhtenä kappaleena, vaan että tätä asiaa selvitetään koko sen perheen kanssa ja yritetään siihen vuorovaikutukseen nimenomaan puuttuu, eikä vaan hoitaa sitä yhtä asiaa siellä perheessä. Kiitos. Hyvä, kiitoksia. Ja olisiko Ainolle kysymyksiä, kommentteja? Tästä. Mä jäin semmoista miettimään, kun mä 5 vuotta sitten joutuisin tekemään mun tyttärestä sosiaalipäivystyksen kautta ilmoituksen, kun hän ei käynyt kouluun. Ja sitä ennen meillä oli jo lastensuojeluasiakkuus ja meillä kävi perhetyöntekijät. Mutta heistä ei ollut minkäännäköistä hyötyä. He kävi meillä ja he tuli iltapäivällä ja mun tyttö lukittautui huoneeseen. He istuivat keittiön pöydän ääressä ja juttelin mun kanssa, kun mä olin just tullut töistä, niin mä vaan mietin sitä, että eikö tämmöisessä tilanteessa olisi mitään niin kuin muuta systeemiä kuin se, että mun pitää tehdä mun omasta lapsesta sosiaalipäivystyksen kautta ilmoitus. Ja sitten tilanne oli se, että sieltä tulee sosiaalipäivystyksessä sosiaalityöntekijä ja 2 poliisia meidän oven taakse. Ja mä olin itse parkkipaikalla silloin. Mä en pystynyt olemaan siellä kotoa. Se oli mun elämäni vaikein asia, mitä mä oon ikinä tehnyt. Eli mä vaan mietin sitä, että kun ollaan jo lastensuojeluasiakkaita, niin eikö silloin siellä pystytä niin kuin enempää tekemään kuin se, että saataisiin mun lapsi käymään koulussa. Ainoasta oli ongelma se, että hän ei käynyt kouluun. Että ei ollut mitään päihteä eikä mitään muutakaan ongelmaa, mutta hän nukkus kaiket päivät. Mä tulin töistä kotiin ja hän nukkus. Ja sen jälkeen, kun mä tulin kotiin, niin tuli perhetyöntekijät. Ja he kumpikin istui keittiön pöydän ääreen.
Ja he kävi koputtelemassa oven taakse, että voisiko hän jo herätä ja tulla keskustelemaan. Että me ei saatu niin kuin minkäännäköistä apua siitä silloin. Niin he sanoisivat mulle, että ainut vaihtoehto, mitä sä voit tehdä, on soittaa sosiaalipäivystykseen. Ja pyytää, että sun lapsi haetaan täältä kotota. Ja mä olin tosi kauhuissa, niin mä miettisin sitä aika kauan ennen kuin mä sen tein, sen päätöksen. Ja sitten mä sen tein, niin sitten hänet tultiin hakemaan ja hän lähti pakkaskamat ja lähti samaan päivään. Se oli oikeasti tosi, tosi hirveä tilanne. Kiitos. Ihan varmasti ollut hirveä tilanne ja ajattelen, että näin ei pitäisi missään tapauksessa olla. Mä oon oikeasti semmoisessa onnellisessa asemassa, koska työskentelen siinä systeemisessä tiimissä, minkä ajatus on myös se, että meillä on vähän asiakkaita, mulla on alle 30 asiakasta, mulla on aikaa perheille, vietän useita tunteja, voin viettää jonkun perheen kanssa, ne tulee mun hyvin tutuksi. Mulla on mahdollisuus tyhjentää kalenterista aikaa, että mä voin mennä sen kouluun käymättömän nuoren sängyn viereen ja istua siinä 2 tuntia aamulla ja seuraavana aamuna ja sitä seuraavana aamuna. Mutta mä en tiedä, että lastensuojelussa hirveän harvassa on tuollaista mahdollisuutta. Ja toi koulukäymättömyys on yksi semmoinen varmaan haaste, minkä kanssa kyllä paljon siihen kauhean huonosti on keinoja muuta kuin sitten, että lähdetään opettelemaan sitä uutta vuorokausirytmiä ja muuta. Mutta mainostan edelleen tätä systeemistyä otetta, että silloin siihen on mahdollisuus, kun on siellä sisällä siellä perheessä, niin se nuorikin ottaa ihan eri tavalla vastaan. Enkä myöskään ajattele, että perhetyöntekijän kuuluu istua pöydän vieressä, vaan siellä sängyn vieressä. Hyvä. Ja siellä kommentti. Joo, kiitos. Saan vielä kommentoida. Tuossa on ihan tähän äskeiseen tilanteeseen, niin etsivä nuorisotyö, tosi heidän ikäraja kulkee sitten siellä 15, mutta olen heitäkin työnohjannut Turussa ja vähän muuallakin, niin heilläkin on aika paljon hyviä menetelmiä just sit näihin nuoriin, ketkä ei esimerkiksi kouluun lähde. Sielläkin varmaan sitä yhteistyötä, en nyt ihan tarkkaan tiedä, varmaan tehdäänkin, mutta olisi hyvä tehdä vielä enemmän. Et heidän menetelmät on hyviä. Sieltä. Voisin ihan lyhyesti kommentoida pahoittelut tosiaan. En tiedä, onko ollut meidän yksikkö vai joku kollega jossain muualla, mutta jos tämä kokemus on ollut tämä, että mä sanoin, että Turun kohdalla meillä on silleen keskitetysti, että sosiaalipäivystys hoitaa akuutit tilanteet, että se on sitten ajateltu, että se suunnitelmallinen työskentely, että heidän kalenterit ei mahdollista semmoiseen niin kuin kiireellisten sijoitusten tekemiseen, että se on näin vaan Turussa organisoitu ja aiheuttaa sitten tämmöisiä kurjia tilanteita, että sinne tulee vieraat ihmiset ehkä suunnitelmallisestikin arvioimaan sitä kiireellistä sijoitusta. Tietenkin aina tarkoitus on, että siinä olisi se oma työntekijä mukana, että me oltaisiin siinä sitten vaan työparina. Tästä poliisin virka-avusta, että tietyissä tilanteissa me pyydetään poliisin virka-apua meidän työtehtäville, että se on väkivallan uhka, joku tämmöinen karkaamisalttius tai muu tämmöinen, ja he tietenkin poliisi itse arvioi sen, että antaako he sitä virka-apua, että usein se on sitten vaan näin. Kiitos. Haluaako Aino vielä sanoa jotain? Ei, kiitos. Hyvä, kiitoksia.